Tervetuloa Mahdollisuustietoisuus-kanavalle. Mun nimi on Maria ja tänään puhun välttelykäytöksestä tai välttelevästä toimintatavasta, englanniksi kutsuttuna procrastination. Me kaikki tehdään niin, vältellään asioita, joista me ei tykätä. Toiset meistä vaan saa tehtyä ne lopulta helpommin kuin toiset. Ja mistä tässä on kysymys? Siitä, että sun aivoissa on kaksi osaa, jotka tavallaan taistelee keskenään. Etuotsalohko, joka on tavallaan uusin laajennus, vähän niin kuin update software ja meidän aivojen nuorin osa ja vastaa oppimisesta, muistin käsittelyprosesseista, asioiden suunnittelusta ja tunteen säätelystä. Tätä taistelua se käy limbisen systeemin ja erityisesti amygdalan, yhden aivojen vanhimman osan kanssa. Siellä oleva tieto on niin vanhaa kuin aika, sen tarkoitus on ollut ja on pitää sut hengissä ja mahdollisimman vähällä vaivalla ja energialla. Vaikka molemmat osat ovat energiatehokkaita, niin etuotsalohko saattaa joskus innostua ehdottelemaan jotain normaaleista rutiineista poikkeavaa, mikä taas ponnistelujen tasosta riippuen aiheuttaa tunnereaktion puolesta tai vastaan. Esimerkiksi voi tulla idea opetella jokin vaikea asia, josta joskus voisi olla hyötyä, mutta tunnereaktio on siihen negatiivinen ja vastusteleva. Kehon reaktio on silloin lähettää amygdalalle viestin tarkistaa asia, ja jos se päätyy ajatukseen, että tämä on vaarallista, se tekee kaikkensa, että harhautuisit tekemään jotain muuta, tuttua ja helppoa, kuten esimerkiksi seuraamaan kissavideoita tai katsomaan jotain TV-hömpää. Se on ollut se hälytyskello nämä miljoonat vuodet. Se, joka herättää yöllä vieraisiin ääniin. Se, joka huomauttaa tiikereistä ja käärmeistä. Se, jonka ansiosta sinulla on ainutkertainen mahdollisuus olla täällä telluksella. No, toki maailma on muuttunut. Mutkan takaa ei tänä päivänä todennäköisesti ilmesty käärme, mutta vihainen pomo, muistutus tekemättömistä töistä, tilannesidonnainen trauma tai jokin muu, ei välttämättä niin hengenvaarallinen tilanne, kun tällainen nyt kannattaisi tosiaan olla tekemättä mitään, tilanne tulee. Kannattaa olla oikeasti tarkkana. Tämä nykyinen tekemisen tila on ihan ok tila. Voi myös estää sua kehittymästä tai pääsemästä eteenpäin. Voi olla, että et tarvitse tätä varoitusta enää, mutta koska amygdalan viesti on vanhempi ja nopeampi, syvälle juurtunut, se periaatteessa voittaa aina silloin, kun mennään autopilotilla. Tässä puhutaan tunneresilienssistä, eli siitä, miten hyvin ymmärrät tunteitasi ja pystyt ottamaan hallintaan niitä niin, että ne eivät estä sinua tekemästä asioita. Välttelevä käyttäytyminen aiheuttaa meille enemmän stressiä ja enemmän ongelmia, kun me aina ymmärretään. Kun asiaa ei pystytä käsittelemään ja amygdala kokee jo sen asian ajattelun olevan vaarallinen uhka, niin meillä on sitten taas yksi stressitekijä lisää. Välttelevää käytöstä voi harjoitella hallitsemaan. Kun se tietty tehtävä, tunne tai ajatus aiheuttaa sulle niin korkean tunnereaktion, että reagoit siihen välttelyllä, pysähdy hetkeksi miettimään ja tunnustele, onko nyt oikeasti kyse hengenvaarasta. Ei tarvitse estää tunnetta tulemasta eikä yrittää muuttaa sitä. Tunnista tunne ja huomioi, mitä se yrittää saada sua tekemään. Pakenemaan maailmaa peiton alle, hermostumaan asiasta, mille kukaan ei voi mitään. Pelkäämään jotain, koska joskus pelkäsit. Mieti, mitä oikeasti hyödyt siitä, että sä välttelet sitä tehtävää viimeiseen asti. Oisko mahdollista nyt just tässä kohtaa sanoa, että kiitos kaitselmuksesta? Mutta nyt tämä on vaan tehtävä päättäväisesti, neutraalissa mielentilassa, opettaa aivoillesi, että okei, vessanpesu ei ole kivaa, mutta on se mukava, kun se on siisti. Noin niin kuin esimerkkinä. Sen jälkeen on parempi olo ja voi vaikka vähän mielessään juhlia
tai oikeasti antaa itselleen siitä saavutuksesta palkinton. Et oikeastaan ainoa lääke välttelyyn on, että me opetetaan meidän aivoille, ettei välttely ole ok. Ja että epämiellyttävä ei aina tarkoita hengenvaarallista, että tämä ei ole kivaa, eikä missään nimessä mikään lempijuttu, mutta tämän voi tehdä, eikä siihen kuole. Ja miten tämän sitten voi tehdä? Tilanteen tullessa vastaan, niin kannattaa joko siinä tilanteessa jo ajatella näin, että okei, tämä ei ole nyt kivaa, mutta teen tämmöisen inhosprintin, jonka aikana saadaan tämä tehtävä tehtyä. Ja sitten se on pois tehtävälistalta ja poissa mielestä sitten. Sen voi myös niin sanotusti ajastaa, eli miettiä, että no nyt ei ole ehkä hyvä hetki tai ei jotenkin ole energiatasot kohdillaan. Niin mieti se sopiva tilanne ja aika itselle. Milloin pystyt keskittymään ja tekemään tämän? Mieti, mihin aikaan päivästä sun energiataso on parempi, niin sijoita se siihen kohtaan päivää, missä se on helpoin suorittaa vaikka jonkin toimenpiteen osana. Jos oot esimerkiksi iltaihminen, niin laitat sen iltarutiinien joukkoon, jos se luonteeltaan sopii siihen. Ainoa tärkeä asia on se, että kun on luvannut itselleen jotain, se pitää myös pyrkiä pitämään. Samoin kuin kavereille ja muille pidetään lupaukset. Muista, että mikään ei muutu, jos mikään ei muutu. Kiitos kuuntelusta ja laita alle, mitä sinä välttelet ja mahdollisesti miksi